No Timo, miltäs turkulaiset löylyt maistuu? Alkaa näihin jo tottua. Tuosta avannosta en oikein tiedä. Ei kun tosissaan, hyvä että Lissukin sai töitä täältä, se on viihtynyt tosi hyvin. Kyllä meidän nyt kelpaa. Saatiin kiva rivari portsasta ja se on niin lähellä kaikkea, että luovuttiin toisesta autostakin. Saatiin siitä hiukan remonttirahaa. Ei paha. Ja muista nyt, että telakan porukka auttaa. Kyllä laivainsinöörilläkin vasara pysyy kädessä. Hei, nyt uimaan! Siellä se menee! Meidän tekemä laiva.